Tervehdys CP Kelkolta. Me ollaan täällä Äänekoskella Keski-Suomessa maailman suuren CMC-valmistajan luona. Meidän liikeidea perustuu siinä, että tehdään selluloosa, joka sellaisena ei ole vesiliukoinen, vesiliukonevaksi. Eli selluloosa laitetaan veteen, syntyy semmoisia maitomaisia liuksia, mutta meidän prosessoinnin avulla me saadaan CMC vesiliukonevaksi, eli kirkkaita liuksia, jossa sitten on korkea viskositeetti. Niitä voidaan käyttää monessa eri sovellutuksessa, kuten esimerkiksi paperipäällystyksessä, kaivosteollisuudessa, öljynporauksessa ja jopa elintarvikissa. Sen monipuolisuuden takia löytyy myös jatkuvasti uusia sovellutuksia ja tarpeiden mukaan voidaan kehitellä siihen räätälöityä tuotetta. Riippuen siitä, mihin tehtävään yrityksessä mahdollisesti päätyy, tarvitaan kemian tietämystä, ympäristötietämystä, automaatio-osaamista, vuorovaikutustaitoja sekä joustavuutta. Ja useassa tehtävässä esimiestaidot ovat keskeisiä. Itse näen tuotantoteollisuuden tulevaisuuden positiivisena, kunhan toimitaan innovatiivisesti, tehokkaammin kuin muut ja sopeudutaan teollisuuden alallakin tapahtuvaan jatkuvaan muutokseen. Parkour Akatemia on olemassa sen takia, että se edistää parkouria lajina ja kehittää sitä ja sen opetusta edelleen. Sen opetustyön lisäksi, mihin me pääasiassa keskitytään, niin myös tehdään erilaisia asiantuntijatöitä ja muun muassa esiinnytään parkourin tiimoilta. Parkour Akatemia sai alkunsa vuonna 2008. Silloin semmoinen pieni joukko nuoria miehiä, jotka tunnettiin parkour-ryhmänä The Concept of Dash, eli rynnistyksen käsite, päätti, että kehitetään tätä. Halutaan ottaa tosissaan tämä parkourin opettaminen ja kehittää sitä ja ammattimaistaa sitä. Ja sitten oltiin aikaisemmin opetettu parkouria muiden organisaatioiden alla, mutta sitten päätettiin perustaa oma. Ja siitä asti se on sitten kasvanut kovasti. Parkour Akatemiassa työskentelee tällä hetkellä reilu 80 ihmistä. Suurin osa niistä on osa-aikaisia ja osa sitten täysaikaisia. Mikä niitä kaikkia yhdistää on se, että niillä intohimona on parkour-lajina. Meillä on, työntekijöillä on hyvin erilaisia taustoja. Mä oon itse esimerkiksi koulutukseltani fyysikko ja meidän toiminnanjohtaja Jaakko on koulutukseltaan suomen kielen maisteri. Paras tapa kannustaa nuoria tekemään sitä omaa juttua on hyväksyä se ja olla avoin sen suhteen, että mitä ne tekee. Se voi olla, että se juttu, mitä ne tekee, niin on vieras meille tai se voi olla niiden vanhemmille vieras. Mutta sitä ei pidä kuitenkaan lähteä torppaamaan ja esittää jotain vaihtoehtoja, mitkä on meille tuttuja, vaan avoimesti kannustaa sitä ja etsiä sieltä jopa mahdollisuuksia, että jos siitä voisi kasvattaa niinkin suuren asian, että siitä voisi joskus tulla niiden työ. Meillä tietysti Parkour Akatemiassa on se hyvä mahdollisuus, että me pystytään tarjoamaan niille nuorille, jotka on parkourista kiinnostuneita, niin mahdollisuus työskennellä parkourin parissa, mikä on omalla tavallaan epätavallista sekin. Aktiiviviherseinä on kalustemainen sisustuselementti, jossa tosiaan elää kasveja ja me ollaan päädytty semmoisen ratkaisuun, että meillä ei ole multaa ollenkaan. Eli mullasta havaittiin, että siitä lähtee pääosa sisäilman epäpuhtauksista, kun on kasveja tiloissa, jolloin me korvattiin multa tämmöisellä Naturbo-kasvualustalla, mitä ollaan itse kehitetty siinä. Voidaan myöskin kierrättää sitä ilmaa tämän juuriston läpi. Ja tämän ansiosta joka ikinen kasvi vastaa meille 100 normaalia kasvia ilman puhdistusteholtaan. Meillä liikeidea lähti ihan asiakkaiden tarpeesta, eli pystyttiin parantamaan ihmisten sisäilmaongelmat silloin, kun kaikki muut tekniset laitteet oli epäonnistunut. Ja tämä oli meille todella kova juttu. Ja ehkä suurin haaste alussa oli just se, että kun toimittiin kasvien kanssa ja toimitaan kasvien kanssa, niin silloin ihmiset kysyivät, kuka ne kasvit hoitaa. Ja tämän takia meillä on erittäin tärkeää ollut alusta asti tämä hyvä palvelu, että ihmisten ei tarvitse miettiä sitä, että kuka kasvit leikkaa ja pitääkö heidän tehdä jotakin, vaan ihmiset pääsee ainoastaan nauttimaan näistä kauniista aktiivisista viherseinistä.
Meillä kasvumahdollisuudet on erittäin kiinnostavia, koska pelkästään sisäilmamarkkina Suomessa on tuommoinen 2 miljardia euroa vuosittain. Ja me ollaan nyt jo päästy Venäjän markkinoille pikkuhiljaa ja Filippiineiltä ja Jenkeistä on tullut hyvin paljon kysymyksiä, jolloin tämä ala näyttää erittäin kiinnostavalta ja siihen päälle tulee sitten ruokakasviviherseenit ja ihan kauniit viherseenit vaan, josta ei välttämättä ole ilmanpuhdistus ole niin tärkeää sitten enää. Jyväskylä on meille tämmöinen kotipesä, että täältä tuntuu olevan vähän lyhyt matka joka puolelle Suomea ja sitten taas toisaalta ympäri Eurooppaa ja loppumaapalloa. Toistaiseksi löytynyt todella hyvin ihmisiä, osaavia ihmisiä, jotka on auttanut kasvattamaan yritystä eteenpäin ja toivottavasti löytyy vielä tulevaisuudessa ja enenevässä määrin. Huma perustettiin 14 vuotta sitten 3 ehkä hieman yliinnokkaan opettajan toimesta. Ja me haluttiin oikeastaan lähteä luomaan itsellemme unelmien työpaikkaa. Meillä on tällä hetkellä 3 kansainvälistä liiketoimintaa. Ensinnäkin meillä on franchising-tyyppistä toimintaa Hollannissa ja Englannissa. Sitten ollaan onnistuttu löytämään meidän teknologisille ratkaisuille kumppaneita Saksasta ja Amerikasta. Ja 3. sitten ollaan menossa tietysti EduCluster Networkin kanssa maailmalle tämän oppimisen teemalla. Humapilaiset osaajat tulee aika monesta tulokulmasta ja monenlaisilla taustoilla. Että meillä on pedagogeja ja meillä on psykologeja, kauppatieteilijöitä, viestintätieteilijöitä. Mutta oleellista siinä osaamisessa on se, että kun me tehdään bisnestä, me tehdään myyntityötä, niin se on ihmisosaamista. Ja meidän jatkokouluttautumiset kaikki tähtää siihen, että me opittaisiin ja osattaisiin entistä paremmin rakentaa luottamusta, jossa se myyntityö itse asiassa tapahtuu. Jotta me saataisiin korkeakoulutettuja ihmisiä yrittäjiksi kansainvälisille markkinoille ja vielä menestymään siellä, on tosi tärkeää, että nämä ihmiset tunnistaa erityisosaamisalueensa, sen niche-markkinan, johon he tarjoavat näitä palveluitaan. Lisäksi on tosi tärkeää, että se osaaminen on konseptoitu niin, että siihen on helpompi asiakkaan ja kumppanin tarttua siellä kohdemaassa. Ja viimeisenä vielä on erittäin tärkeää, että ihmiset kokee aidosti ylpeyttä siitä omasta osaamisestaan, jota he ovat viemässä ulkomaille. Star Arcade tekee monin pelattavia kännykkä- ja tablettipelejä. Me tehdään pelejä niin, että aina pelataan kaverin kanssa. Ja mä voin olla mun Windows-puhelimella ja mun kaverit voi olla heidän valitsemillaan puhelimilla, esimerkiksi vaikka Applen tableteilla tai puhelimilla tai jollain Android-laitteella, niin me voidaan pelata pelejä keskenämme. Ja niin kuin meidän slogan sanoo, Star Arcade, you never play alone. Jyväskylä on Star Arcade ollut tosi hyvä paikka olla. Meillä on hyvää ja sitoutunutta henkilökuntaa saatavilla täällä. Ja se mikä on ollut mukava, niin meillä on aika hyvä miksi tällaista kokenutta jo pidempään ammatissa toiminutta porukkaa. Ja sitten on myöskin yliopistoista ja ammattikorkeakoulusta aika mukavasti tämmöistä junior-tasoista uutta innokasta työntekijää saatavilla. Pelien tekemisessä tarvitaan monenlaisia taitoja ja meiltäkin täältä tuo meidän toimistosta löytyy graafikkoja, jotka piirtää tai muuten osallistuu pelien kuvituksen tekemiseen. Meillä on koodaajia, jotka koodaa itse pelin ja sen toiminnallisuuden. Meillä löytyy muusikoita, jotka tekee musiikin peliin. Ja sitten tarvitaan monennäköisiä tarinankertojia itse peliin tai niiden pelien markkinointiin. Joten aika monenlaista osaajaa tarvitaan pelien tekemisessä. Kilpailu pelialalla on tietysti kovaa ja niinhän kaikki sanoo omasta alastansa. Mutta pelialan ehkä erikoisuutena on se, että pelejä on tosi paljon saatavilla. Erityisesti jos puhutaan mobiili- ja tablettipeleistä, niitä on erittäin paljon saatavilla. Ja ne, jotka pääsee esille, niin niitä on vaan ehkä muutamia kymmeniä. Ja tämä on se haaste, mikä on meillä kaikilla pelintekijöillä. Miten me päästään meidän käyttäjien käsiin, miten me päästään esille, miten me erotutaan siitä massasta, mitä näissä erinäköisissä storeissa on.
Ja sen jälkeen, kun me ollaan päästy niiden käyttäjien luokse, niin miten me onnistutaan pitämään ne niin, että ne käyttäjät tulee uudelleen ja uudelleen pelaamaan niitä pelejä. Ja tässä on ehkä se kaikkein suuri haaste markkinoinnille nimenomaisesti. Ensin täytyy tehdä hyvän näköinen peli, hyvä tuote ja sen jälkeen sen täytyy saada kuluttajien käsiin. BioGTS on perustettu tyydyttämään kansainväliset tarpeet tuottamalla jätteestä energiaa, sähköä ja liikennepolttoaineita. Meillä on tänä keväänä käynnistynyt ensimmäinen laajempi hanke Kiinassa. Ja lisäksi ollaan viime aikoina tehty paljon tarjouksia biojalostamolaitoshankkeista muun muassa Kiinaan ja Etelä-Amerikkaan ja moneen muuhunkin maahan. Suomalainen yritys voi pärjätä kansainvälisillä markkinoilla kumppanuuksien kautta. Esimerkiksi meillä on Kiinassa paikallinen yhteistyökumppani ja samoin Etelä-Amerikassa. Ja lisäksi me ollaan hyödynnetty paljon paikallisen kehittämisyhtiön palveluja ja apua kansainvälistymisessä. BioGTS:llä on vahva visio tulevaisuudesta. Tarkoituksenamme on olla merkittävä työllistäjä ja veronmaksaja Keski-Suomessa. Bioenergia-ala yleensäkin voi hyvinkin olla seuraava Nokia Suomen viennille, teollisuudelle ja työllistämiselle. Kimperi syntyi ompeluharrastuksesta. Yrityksen kasvaessa tuli tarve perustaa oma tuotantoyksikkö, Kimperi Factory. Tehtaalla valmistetaan Kimperin omaa tuotemerkkiä ja muita pieniä kotimaisia merkkejä. Henkilökohtaisesti näen vaatetusalan työllistämisennusteet hyvänä. Suuria massatuotantolaitoksia tuskin enää syntyy. Yksiköt pysyvät pieninä, joustavina ja erikoistuvat vastaamaan kuluttajien vaatimuksiin. Luovan teollisuuden kehittämiseksi kaivattaisiin yrittäjyyden tukitoimia. Yritysneuvontaa on toki paljon, mutta luoville aloille räätälöityä asiantuntijaneuvontaa ei ole riittävästi. Työelämässä ei ole ainoastaan tärkeä ammattiosaaminen, vaan myös vuorovaikutustaidot ja kyky työskennellä kansainvälisissäkin ryhmissä. Sitten vaan toteuttamaan ja tekemään omaa juttua ja tärkeää, että luottaa siihen omaan tekemiseen ja antaa mennä. Ja jos se nyt sattuu olemaan se oma juttu parkour, niin sitten vaan meihin yhteyttä. Meille yrityksenä on erittäin tärkeitä monialaiset osaajat ja Jyväskylästä niitä toivottavasti löytyy tulevaisuudessa yhä enenevissä määrin. Päästään kehittymään yrityksenä sekä kaupunkina. Mä haluaisin rohkaista opettajia antamaan tilaa sille taidolle ja semmoiselle luontevalle verkossa olemiselle, mikä on nuorille täysin luontevaa tällä hetkellä. Meiltä vanhemmilta on mennyt aikaa oppia sitä, mutta nuoret osaa sen aika lailla jo luonnostaan. Antakaa sen tapahtua ja olkaa valmiit oppimaan sitä itsekin. Pelejä tehdään enemmän, pelejä pelataan enemmän ja yhä erilaisimmilla laitteilla. Ja mä itse uskonkin, että 10 vuoden päästä meillä voi olla jopa kymmeniä tuhansia ihmisiä tekemässä pelejä Suomessa. Bioenergia-ala voi hyvinkin olla tulevaisuuden Nokia ja Keski-Suomessakin tulee varmasti olemaan tarvetta alan osaajille. Toivoisin, että nuorille opetettaisiin työelämän realiteetteja. Aloitettaisiin työajoista ja työpaikkakäyttäytymisestä. Eikä koulutettaisi pelkästään johtajia ja suunnittelijoita, vaan tekijöitä.